Best for soil, termofiilinen komposti – käytännöllistä tietoa Hei, hey, nimeni on Alfred Grant. Tämä Best for soil video kertoo termofiilisestä kompostin tuotannosta ja sovellutuksesta. Videon lopussa löydät lisätietoja näistä aiheista. Katso myös muita Best for soil videoita kompostista ja muista maaperän terveyteen liittyvistä aiheista kompostoitu orgaaninen aine tai COM on tuote, jota valmistetaan mikrobiaalisesta orgaanisen aineen mätänemisestä aerobisissa olosuhteissa, riippuen kompostointimenetelmästä, koosta, toiminnan intensiteetistä ja syöttöraaka-aineesta. Voidaan tuottaa suuri määrä kompostia eri laaduissa. Termofiilinen komposti, jota kutsutaan myös nimellä mätänevä komposti, on kaikkein yleisimmin tunnettu komposti. Sitä voidaan tuottaa eri mittakaavoissa, pienistä kasoista lähtien, jossa käännetään manuaalisesti traktorin ohjaamana asti tai jopa itse kulkevaan teolliseen kompostointimenetelmään asti. Termofiilisen kompostin on saavutettava 60 ja 65 celsiusasteen välinen lämpötila useamman päivän ajan koko kasassa. Tämä lämpötila auttaa tappamaan ja deaktivoimaan rikkakasvien siemenet ja patogeenit kompostissa. Kompostin tuotannolla on eri säätelyt eri EU-jäsenmaissa. Jopa nämä säätelyt eroavat riippuen toiminnan koosta, käytetyistä lähteistä, ja saastumisriskistä kompostin tuotannon kautta esimerkiksi pinnan ja pohjaveden rungon. Täydellinen paikan sijainti kompostillesi riippuu ominaisuuksien laajasta kantamasta. Seuraavan paikan ja maan säteilyn ohella ensisijaisesti tehtävä päätös on joko kompostoida eristetyllä pinnalla, jossa voit hallita ja kerätä valuntojasi, ja jossa voit työskennellä märissä olosuhteissa tai suoraan kompostoida maaperän pinnalla. Sinun on oltava tietoinen käytettävyydestä ja kuljetuskustannuksista, mutta myös kompostikasan päästöistä, kuten hajuista, pölystä ja saasteista, sekä niiden mahdollisista vaikutuksista ympäristöön. raaka-aineen lähteen saatavuus alueellasi on kriittinen, jos haluat valmistaa oman kompostisi. Kaikkein tärkein huomioitava ominaisuus on lähtöaineen hiili-typpisuhde. Lannat toimivat usein itsekseen, erityisesti jos ne sisältävät hiilen vallitsevaa kuivikemateriaalia. Muilla lähteillä on tehtävä alkusekoitukset. Kaikkien organismien on oltava ympäristöolosuhteiden kantamassa kukoistaakseen. Tämä on totta myös mikrobien tapauksessa, jotka tuottavat termofiilistä kompostia. Hapen saatavuus kompostointikasassa ja 60-80 prosentin kosteussisältö on kriittinen. Prosessin käynnissä pitämiseksi on oltava tarpeeksi fyysistä rakennetta kasassa jotta happea voi olla siinä läsnä. Mutta myös kasan kääntäminen usein on tarpeen melkein joka toiminnan tapauksessa. Tällöin voidaan suorittaa vesisisällön korjauksia kastelemalla, mutta myös hiilitypen suhdetta muuttamalla ainakin prosessin alussa. Riippuen toiminnan koosta, enemmän tai vähemmän teknologiaa on tarpeen korkealaatuisten kompostien tuottamiseksi. Maatalousasteikolla suuri etukuorman on tarpeen kasan rakentamiseksi, mutta myös materiaalin lataamiseksi siivilän kautta. Levitykseen tarvitaan myös kompostin levitin. Kompostikasan kääntämiseen käytetään usein kolme metriä leveää traktorikäyttöistä kompostin kääntölaitetta. Kompostikasojen kääntäminen on hidas toiminta, siksi paras optio on joko traktorin tarjoama 200-400 metriä tunnissa nopeuskantama, tai kääntäjällä on oltava oma hydraulisti ajama tehojuna ja kyky työntää traktoria vapaalla vaihteella. Monen kompostointiteknologian voi jakaa helposti useampi viljelijä. Se voidaan vuokrata, tai työn voi suorittaa urakoitsija. Materiaalin tuotannon optimointiin keskittymisen ohella on myös tärkeää valvoa valmistetun materiaalin laatua. Olemme valmistaneet Best for Soil videon myös tästä aiheesta. On kriittistä tiedottaa itseään paikallisista ja maan säteilystä, ottaen huomioon kompostin soveltamisen. Näitä ohjeita voidaan vaatia tietyillä laatuparametreillä mutta myös sovellutuksen ilmetessä ja kompostin määrä, joka on sallittu levitettäväksi maahan tai kasvihuoneeseen. Riippuen toiminnan koosta, kompostin soveltamista voidaan usein siirtää. Ammattiurakoitsijalla ei ole ainoastaan oikeus teknologiaan, kuten renkaanpaineen säätöjärjestelmiin, vaan he myös usein voivat auttaa kompostin soveltamisen asiakirjojen kanssa. Kompostin tuotanto on toiminta, joka vaatii paljon tuntemusta ja jonkin verran kokemusta. Jos haluat lisätietoja kompostista, vieraile Best for Soil-verkkopalstalla, jossa voit löytää lisälähteen.